No niin, moi moi kaikille rakkaille katsojille. Ja se on Petri täällä pitkän tauon jälkeen. Ja viime kerralla kun on videota tehnyt, niin on muistaakseni sanoin jotain, että ennen joulua laitan vielä yhden videon. Mä en koskaan sanonut, että mitä joulua mä tarkoitan. Joulu tulee täällä. Edelleen olen sitä mieltä, että ennen joulua tulee video. Nyt jos vakavasti puhutaan, niin taisin jo silloin puhua, että mulla oli pieniä ongelmia noiden koneen kanssa. Ja sitten lopulta se kone ihan kunnolla niin kuin kosahti. Ja mulla meni parisenkymmentä videota. Tota, eh, Osa meni ihan tuhkatuuleen. Ja osa löytyi sitten hommista. Että mä oon niitä nyt kursinut tuossa kasaan. Olisi tarkoitus jossain vaiheessa niitä jopa julkaista. Mutta samaan aikaan mä muistaakseni sanoin siinä viimeisellä videolla, että meillä on tämmöinen iso projekti muutaman kaverin kanssa tekeillä. Ja se rupesi siinä vaiheessa ottaa niin tuulta alleen kunnolla, että tuli sellainen olo, että pitäkää tunkkinne. Että ei jaksa tehdä enää näitä videoita. Ja oli niin pakko pitää taukoa siitä. Ja nyt meillä alkaa tämä projekti, josta puhuin, niin alkaa olla siinä vaiheessa, että eli ensinnäkin niin se on tällainen terveydenhuollon alan projekti, jos me pyritään niin kuin analysoimaan kuvanäön avulla sikiön sydänkäyrää synnytyksen aikana. Ja meillä on niin kuin muutama HUSissa ihan iso tai korkealla paikalla siellä oleva kaveri mukana ja sitten on minä ja toinen minulle tuttu koodari, jonka kanssa ollaan aikaisemminkin tehty yhteistyötä, niin me hoidetaan tästä koodipuolta. Ja se lähti silloin juuri sinä keväänä, kun mä oon sen viimeisemmän videon tehnyt, niin se lähti tein sen ensimmäisen prototyypin siitä mallista. Ja se alkoi antaa heti niin hyviä tuloksia, että me koodarit siinä projektissa sitä mieltä, että tässä täytyy olla joku vika. Että tämä ei voi toimia, että meidän pitää nyt palata niin kuin takaisin aloitusruutuun ja lähteä kattoon sitä uudestaan, että missä me tehdään virhe, että ei se voi olla noin hyvä se tulos. Mutta kun sille hommalle annettiin lisää dataa ja lähdettiin testaamaan sitä enemmän, niin jokaisesta testistä niin se pamahtaa sinne yli 95% ylitte. Eli se ajatus on siinä, mä en lähde nyt sen tarkemmin tätä asiaa selittämään. Eli me pyritään löytämään siitä sydänkäyrästä niin kuin vaarallisia tälle lapsen synnytyksen aikana tälle lapselle vaarallisia tämmöisiä muutoksia tästä sydänkäyrästä, jotka aiheuttaa hapenpuutetta. Tämä on niin kuin merkkinä siitä hapenpuutteesta. Ja me annetaan sille sellaista niin sanottua normaalisykekäyrää, ja sitten annetaan sitä käyrää, missä on sitä muutosta. Ja sitten annetaan se reaaliaikainen sykekäyrä sinne, ja kysytään sitä mallilta, että kumpaan sä laitat tänne, onko tämä normaalia vai niin sanottua siksakkia. Ja me ollaan parhaimmillaan päästy 98,3% 5000 potilaan aineistolla. Ja normitulokset on siellä 96 ja 97% paikkeilla. Jotain perspektiiviä antaa se, että ihmissilmä kuulemma pystyy tunnistamaan siinä nopeassa tilanteessa noin 80% niistä. Eli se on ihmissilmää huomattavasti tehokkaampi tapa. Ja meillä on tulossa nyt itse asiassa tätä nauhoittaessa niin viikon päästä, tai siis mä oon viimeisen kerran, kun mä oon tästä asiasta keskustellut, kun ollaan oltu yhteydessä tämän koko ryhmän kanssa, niin
meidän tieteellinen, tästä aiheesta oleva ensimmäinen tieteellinen artikkeli, niin oli puhetta, että se julkaistaan 10 päivän sisällä. Ja siitä on noin viikko, kun ollaan viimeksi oltu yhteydessä. Eli voi olla, että nyt on 2024 ennen pääsiäistä, niin voi olla, että ihan pääsiäiseksi tämä meidän tieteellinen artikkeli ei tähän isoon lehteen kerkiä, mutta pääsiäisen jälkeen. Ja ollaan oltu muutamaan isoon yritykseen tästä yhteydessä tästä meidän jutusta, ja siellä on ollut kyllä kiinnostusta. Eli mä nyt en rupea tässä sanomaan, että miten paljon sitä rahaa tulee, mutta sanotaan näin, että ei ihan ilmaiseksi kannata myydä. Tai niinku, että kyllä siitä jotain pitää saada. Ja tulevaisuus näyttää sen, koska mun mielestä näissä projekteissa on pääasiakin se, että ensimmäinen asia, mikä tässä pitäisi olla, on se, että parannetaan maailmaa ihan oikeasti. Ja toinen asia on sitten se, että mietitään, että jos siitä tulisi jotain taloudellistakin hyötyä. Mutta sitten toinen projekti, jota on tässä noin viime kesästä, eli reilu puoli vuotta, tai sanotaan puoli vuotta sillä tosissaan, aina silloin tällöin, kun on ollut aikaa tämän HUSin KTG-käyrä tunnistimen ohella, niin on tehnyt tällaista näihin videoihinkin liittyvää asiaa, joka mulla oli monta vuotta niin kuin mielessä, tämmöinen sivusto kuin koodikuru.fi. Ja lähdin tätä videota myös tekemään ihan sen takia, että jos joku on kiinnostunut lähteä koetestaamaan tätä sivustoa, eli tämmöinen sivusto, jossa on mahdollista tehdä näitä tehtäviä, ohjelmointitehtäviä, ja täällä on tällainen interaktiivinen koodieritori. Tällä hetkellä tässä toimii Python-kieli, mutta olisi tarkoitus jossain vaiheessa, että täällä toimii ainakin nyt C ja C++ ja mahdollisesti JavaScript. Ne on nyt niin kuin ne pääasialliset kielet, joita ajatellaan, mutta Pythonilla, kun on viimeiset 5 vuotta nähnyt Uniakin Pythoniksi, niin se on niin mulle niin tuttu kieli, että mä valittiin senkin takia, ja koska tämä on tehty Django frameworkilla, Pythonin nettisivu frameworkilla, niin on ihan luontevaa, että tämä toimii Pythonilla. Ja mä nyt näytän ihan näin, että jos joku on kiinnostunut tätä lähteä testaamaan, niin ottaa minuun yhteyttä vaikka tämän kanavan kautta, tai sitten lähettää tältäkin sivulta pitäisi pystyä lähettämään sähköpostia. Eli tässä toimii tavallaan nyt, voi sanoa, että tässä toimii tämä pääjuttu. Kaikki niin kuin tämmöiset perusasiat pitäisi toimia, mutta tätä nyt ei ole testattu kuitenkaan vielä ihan niin kuin täysin. Että nimenomaan, että jos joku on kiinnostunut tätä lähteä testaamaan ja kokeilee ja antaa mulle palautetta sitten siitä, että miten tämä toimii ja minkälaisia parannusehdotuksia kannattaisi tehdä. Bugeja täällä on, mä tiedän, että täällä on, mutta tämä pitäisi nyt olla semmoinen, että ei tämän pitäisi nyt pysyä niin sillä lailla pystyssä, että tämä ei kaada koko järjestelmää. Mä rupean nyt tässä selittämään sen paremmin sitä, että miten tämä toimii, mutta mä näytän, että miten tämä toimii. Eli täällä on kursseja, ja täällä mulla on tämä Pythonin peruskurssi ja sitten tämä Python-ohjelmointia yläkoululaisille kurssi. Ja tämä Pythonin ohjelmointia yläkoululaisille, niin se on sellainen kurssi, että sitä pystyy kokeilemaan ilman minkäännäköistä rekisteröitymistä. Eli tänne sivulla on niin kuin mahdollista luoda tili ja sitten lokkautua sisään.
jossain vaiheessa olisi tarkoitus, että täällä olisi myös maksullista sisältöä. Tällä hetkellä ei ole, että tämä on ilmainen täysin. Mitä on niin kuin asiasta keskustellut, niin esimerkiksi nämä yläkoululaisille tarkoitetut tehtävät, niin ne pitääkin olla ilmaisia ja minkäännäköistä mainontaahan ei saa kohdentaa alaikäisiin. Ja minkäännäköistä rekisteröintiä. Tai siis alaikäiset ei saa rekisteröityä, eli ne ei voi antaa mitään niin kuin omia henkilötietojaan ilman ainakaan ilman vanhempien lupaa. Eli jos niin kuin koulut on ihan oikeasti tässä mukana, niin silloin ei pystytä tekemään mitään rekisteröitymisasioita. Eli nyt jos mä menen tästä tähän siirry kurssiin, niin mä oon nyt käynyt nämä kurssin tehtävät, eli täällä lukee ratkaistu melkein kaikissa, ja sitten täällä eli silloin jos mä en ole aloittanut tätä, näkyisikö täällä ei täällä taida näkyä, kun mä olen rekisteröitynyt tänne, niin täällä ei taida näkyä. No, kyllä mä nyt haluan kuitenkin näyttää tätä rekisteröitymistä, koska tässä on pikkusen erilainen. Mutta kyllä mä voin niin kuin uudestaan tehdä näitä tehtäviä täällä, vaikka mä oon nää niin kuin käynyt läpi. Niin nyt jos mä otan tosta vaikka tuon tehtävän, eli tässä on tällainen yksinkertainen Hello World, ja sitten mä laitan tuosta tarkastele vastausta, niin tässä näkyy tää, että mallivastaus ja esimerkkiajo ja sinun koodisi. Ja nyt jos mä laitan tosta, eli täällä näkee videoitakin, niitä mä en rupea näyttämään. Mä en ole läheskään kaikkiin näihin kuvannut vielä videot. Olisi tarkoitus tehdä jokaiseen tehtävään jonkinnäköinen tutoriaalivideo, jossa mä kerron siitä tehtävästä ennen kuin lähdetään sitä tekemään. Ja sitten kun on saanut sen valmiiksi, niin täällä näkyy se ratkaisuvideo, jossa mä kerron niitä tämmöisiä key pointteja siitä, että mitä siihen kannattaa ottaa huomioon siinä tehtävän ratkaisussa. Ja jos on esimerkiksi useampi tapa tehdä joku asia, niin mä voin ottaa niistä kiinni. Mutta nyt jos mulla on tämä nyt suoritettu, niin mä pääsen tällä, eli suorita tehtävä uudestaan. Niin nähdään tämä interaktiivinen koodieditori. Eli tässä on tämä editori, mä voin täältä muuttaa, täällä nyt ei ole läheskään kaikkia, mitä mä oon tänne ajatellut, mutta täältä voi nyt muuttaa esimerkiksi niin kuin teemaa, jos millä teemalla haluaa koodata. Mä tykkään kyllä tosta tummasta. Mä tykkään tämmöistä tummasta teemasta, niin mä otan vaikka tommosen. Ja nyt jos mä tää Hello World on tässä, niin mä pesukone näköjään lopetti itsensä. Sieltä kuului kilaus. Niin nyt jos mä laitan aja koodi, niin se ilmoittaa, että onnistui. Että koodi suoritettiin. Tässä nyt tietysti voisi lukea, että koodi ajettiin onnistuneesti. Eli tämä tarkistaa ainoastaan sen niin kuin, koodin oikeellisuuden. Eli tänne tulee sitten, että mitä tästä koodijutusta tulee. Että jos mä teen tänne nyt virheen ja ajan sen koodin uudestaan, niin nyt se antaa mulle, että se ei onnistunut. Eli se antaa mulle syntax-errorin sieltä. Mutta jos mä nyt muutan esimerkiksi, tai mä nyt näytän ensiksi näin, että jos näin, mutta sitten jos mä haluan niin kun lähteä, kun mä saan tämän tehtyä, niin mä voin tällä kokeilla kaiken näköisiä, ja tossa on se tehtäväanto, eli mitä pitää tehdä, ja täällä on esimerkkiajo. Niin nyt jos mä ajan tämän niin että testaa koodi, niin tämänhän ei pitäisi mennä läpi, koska tämä
tämä esimerkkiajo ja tämä teksti, minkä se tulostaa, niin se on eri, eli tuolta puuttuu huutomerkki. Katsotaan, mä oon tähän nyt tehnyt niin paljon muutoksia, että tässä voi olla jotain pieniä ongelmia. Eli kun tämä on koko ajan tavallaan kehitysvaiheessa vielä tällä hetkellä, niin on voinut tehdä jotain semmoista. Mutta nyt niin näyttäisi, että eli se koodi niin kuin sen ajo onnistuu, mutta se testi, millä mä testaan ton, niin se ei onnistu. Mutta nyt jos mä teen tänne ton huutomerkin, eli mä laitan sen, että se tulostaa täysin oikein, ja sitten laitan testaa koodi, niin nyt se testaa sen. Ja nyt mä pääsen siitä tehtävästä pois, ja pääsen tähän niin kuin tällaiseen vastauksen niin kuin tarkastelusivulle, jossa mä voin katsoa sen. Ja sitten täällä on se videotutoriaali, missä mä niin kuin hölisen sen, että miten se tehtävä pitäisi vastata, tai minkälainen se pitäisi olla, ja mitä siinä pitäisi olla, miten se pitäisi toimia. Nyt on mahdollista, siis jatketaan tämän ohjelman, koska tämä on yksinkertainen ohjelma, niin mä jatkan tän nyt muokkaamista tässä, koska nämä kaikki muut ohjelmat toimii samalla tavalla. Eli nyt jos mä otan tänne, ja mä haluan kirjoittaa tähän ihan jotain muuta, niin niin taas tässä on se, että jos mä ajan sen koodin, niin se onnistuu, mutta sitten jos mä testaan sen koodin, niin se ei onnistu, koska se tulostaa ihan väärin. Eli täällä näkyy nämä testit, ja jos testi ei onnistu, niin siellä näkyy tuollainen punainen. Jos mulla on useampia testejä, eli noilla monimutkaisimmilla tehtävillä, niin se testaa esimerkiksi muuttujien nimet, muuttujien arvot, ja sitten joissain tehtävissä se ei tarkistaa edes sitä tulostusta, koska kaikissa tehtävissä ei ole niin kuin tärkeää mun mielestä tulostus. Että jos on tehtävän tarkoitus on tehdä niin kuin semmoinen aliohjelmafunktio, joka palauttaa jonkun arvon, niin mun mielestä se että se ohjelma tulostaa oikein, niin se ei ole se pääasia, vaan se, että ihminen osaa niin kuin tehdä semmoisen funktion, joka ottaa oikeat argumentit sinne, ja se aliohjelma palauttaa oikein. Koska on tehnyt sen verran teollisuusvakoilua, koska tällaisia sivustojahan on maailmalla olemassa muita. AlgoExpert ja Letcode nyt ainakin mulla tulee ensimmäisenä mieleen, ja niitä on niinku jopa kattellut tätä tehdessä. Niin mun mielestä Letcoden testit ainakin, niin miten se nyt kauniisti sanoisi? No sanotaan näin, että mulla on tässä vaiheessa paremmat testit kuin Letcodella. Et mun mielestä ne Letcoden testit, niin ne ei toimi. Niitä pystyy huijaamaan. Ja ne pitää olla pilkulleen täysin oikein. Koska mun mielestä niin kuin tommosen niin kuin jutun, joka niin kuin, jossa kysytään esimerkiksi jotain funktion käyttöä, niin sen tehtävänä ei ole, tai sen tehtävän pääasiallinen tarkoitus ei ole se, että se tulostaa pilkulleen oikein. Nimimerkillä myös tässä muutaman vuoden aikana niin LUT-yliopiston opiskelijoiden kanssa yhteistyötä tehneenä, niin siellä on se tarkistus, mikähän sen nimi nyt on, minne laitetaan näiden harjoitustehtävien, niin sen kanssa saa raapia päätään, koska siis se on se ei ole mun mielestä mitenkään järkevää, että tarkistetaan, jos tehtävän tarkoituksena on se, että tarkistetaan, että miten joku funktio toimii ja se funktio palauttaa oikein. Niin mun mielestä se ainoastaan se funktion paluuarvo ja ne muuttujat ja niiden muuttujien arvot ja nämä, niin ne pitää tarkistaa, mutta se tulostus on ihan toissijainen juttu. Jos me lähdetään Pythonilla esimerkiksi tulostamaan, tai meillä on joku isompi ohjelma, joka tulostaa jotain, niin en mä jotain formattia, niin kuin Pythonin formattia käytä siinä varsinaisesti siinä tulostuksessa, vaan se Pythoni toimii siellä taustalla, ja mulla on joku jos mä teen nettiin vaikka, niin
niin mulla on joku kirjasto siinä joka tekee sen tulostuksen. Ei niinku, et se Pythoni hoitaa ainoastaan sen backendin. Eli se backend-juttu. Silloin, jos tehtävän tarkoituksena on niinku opetella käyttämään format juttua ja sen tehtävän tarkoitus on tulostus, niin silloin totta kai se tulostus täytyy tarkistaa. Mutta ei ole niinku järkevää stressata opiskelijoita sen takia, että tulostaako se tehtävä nyt oikein. Ja no sen verran vielä voi sanoa, että tosiaan niin mä en ole ihan kokonaan tätä testannut. Siis, että sä voit periaatteessa saada saada niin kuin jumiin tämän työkalun tai tämän koko sivuston. Mulla oli tarkoituksena tehdä semmoinen juttu, koska mulla toimii Docker-kontit täällä. Mulla on toi tietokanta on omassa kontissaan ja sitten tämä web-kontti on omassa kontissaan, joka hoitaa tuon webin. Ja sitten on vielä tällainen niin kuin näitä ajastettuja toimintoja, jotka tarkistaa esimerkiksi joka tunti, että onko siellä noita ei-aktiivisia opiskelijoita. Eli ne on hakenut esimerkiksi tuon tunnuksen, mutta eivät ole aktivoineet sitä siinä sähköpostissa tulleessa aktivointilomakkeella tai aktivointilinkillä. Niin sellainen ajastettu juttu toimii yhdessä kontissa. Sitten mä oon tehnyt tänne REST-API-kontit, tällainen runner-kontit, mutta mä en ole ihan vielä saanut niitä niinku riittävän hyvin toimimaan. Eli siis, että se koodin ajo toimisi niin kuin omissa konteissaan, ettei se kaataisi koko nettisivua, jos tämä koodi lähtee niin kuin tekemään jotain vaarallista tai lähtee tekemään siellä niin kuin, sellaista, jota sen ei saisi tehdä. Eli tämä toimii nyt tällä hetkellä niin siinä web-kontissa niin kuin koko homma. Mutta mulla on se, että jos mä teen, nyt toivotaan, että en tee mitään vakavaa, eli jos mä teen tänne tahallani, eli file, ja tehdään sinne tällainen päättymätön silmukka. Eli printataan sinne ihan vaan niin kuin tyhjä. Niin nyt jos mä ajan tämän, ja nyt toivotaan sitten, että tämä mun homma toimii, muuten tää kaatuu, niin voisin miettiä, että uskaltaako. No kokeillaan. Eli nyt jos mä laitan tämän ajakoodin, niin se vähän aikaa ruksuttaa, mutta sitten se antaa, että koodissasi on virhe. Nyt jos me mennään katsoa, että mitä täällä on, niin täällä on timeout error. Eli siis mulla on tällainen timeoutti täällä, että se pyörii pari sekuntia ja sitten se katkaisee, jos ei se pääse niin kuin loppuun. Eli tällä mä saan ainakin nämä niin kuin timeoutit pois. Tai niin kuin tämmöiset päättymättömät silmukat pois. Eli se kontti on nyt vielä niin kuin tekeillä. Se ajo toimii kohtuullisen hyvin. Siinä on pieni ongelma, mä huomasin siinä tulostuksessa. Se voisi olla sellainen, että sen voisi jo laittaa. Mutta toi testi, niin se jostain syystä ei löydä sitä testikoodia sieltä. Mutta muuten tämä homma toimii niin hyvin, että mä ajattelin, että tämän voisi laittaa nyt niin kuin sellaiseen testaukseen, että pieni määrä ihmisiä voisi testata tätä. Eli jos oot kiinnostunut testaamaan tätä, niin laita mulle sähköpostia, vaikka tästä mun sähköposti löytyy tämän kanavan kautta, tai tietysti tämänkin kautta pystyy lähettämään sähköpostia, mutta laittakaa vaikka mulle ihan henkilökohtaisesti sähköpostia, jos olette kiinnostunut tästä. Ja tosiaan niin kuin mä sanoin, että täällä pääsivulla lukee ihan tällainen teksti.
Eli tää on vielä, niin kuin, mä tiedän, että tässä on pukeja, ja tämän varmaan saa sekaisin, ja tässä on. Mutta nimenomaan se, että se, jos kiinnostaa, niin katsotaan, että mitä siellä löytyy. Mitä vikoja sitä löytyy. Joo, mutta mä lopettelen tähän, ja mä yritän laittaa ne C-tehtävät jossain vaiheessa. Mä oon niitä muutaman löysin tossa. Yksi tehtävä itse asiassa on sellainen, että mä en tiedä, vihtisinkö mä sitä edes. Tai siis se yksi video on semmoinen tehtävänratkaisujuttu, jota mä en tiedä edes, vihtinkö mä laittaa sitä omalle kanavalle, laitanko mä sen tänne. Mutta ei siitä sen enempää. Ja muutama mun pitää vielä kuvata, koska ne meni. Ja onkohan, siellä taitaa olla muutama vielä sellainen, jota mulla ei ollut missään muualla. Tai siis missään muualla kuin mun päässä. Mutta minä kiitän tästä, ja jos olet katsonut tämän loppuun tämän videon, niin kiinnostuksesta, ja jatketaan. Laittakaa viestiä, ja jos olette kiinnostunut kokeilemaan koodikurua, niin laittakaa siitäkin viestiä. Ja sitten täällä on tämmönen palautelomake, jonka pitäisi toimia. Mutta voitte tietysti laittaa ihan vaikka sähköpostiakin. Ihan tohon siihen sähköpostiosoitteeseen, minkä mulla on täällä YouTube-kanavalla. Joo, mutta jatketaan. Jatketaan ne hyvää kevättä, ja yritetään saada ne tai minä yritän saada ne C-videot tässä jossain vaiheessa valmiiksi. Joo, jatketaan. Juu, moi!